Mä vaan yritin. Ai näin 300. Vai mitä? Puolet. Kyllä mulla nyt meni ihan liikaa suuhun. Mut sentään pääsin ton läpi, rjestä. On niinku... No, mä oon ainakin iloinen, että mä pääsen tällä, koska valtaossa GGbuildista ei pääse, mutta mä tämmöis silti on täällä. En mä oon siellä päässyt. Mä oon tämmöis silti on täällä, mä oon niin Ja mulla on kestänyt kauaa. 8 small steppiä.